Jausa! Terve muki! Joo, eli tämä on jokin V-logi, jos ette ole huomanneet. Mä olen E-jokki, niin kuin joku mua nimitti joskus. En muista. E-jokiksi kutsuttu. Itse kuningas E-jokki tunnetaan myös nimellä Juho. Loukkola Juho. Ja tämä on minun huoneeni, jos ette ole huomanneet. Ja se on klonkku, joka on hyvin surullisen näköinen, surkean näköinen. Se on nälkä. Niin kuin klonkulla nykyään yleensä on aina nälkä. Mutta logini idea ei ollut pölistä pelkkää paskaa ja potaskaa, vaan näyttää itse asia. Niin kuin olette varmaan tuolta huomanneet, huone juttuja. Eli sänky on vanhassa samassa paikassa, niin kuin ennenkin. Telkkari on tuolla ja lakpöytä on siinä. Se on taas samassa vaiheessa paikassa. Mutta tietokonepöytä on siirtynyt tuohon ja tuoli on tuossa. Pepsi Maxi tuolla, hyvä Pepsi Maxi. Mutta tietokonepöytä on tuolla ja siinä on UMS:n tietokone tuolla ja koko huone. Meillä menee tästä näin, aikalla tästä näin menee toi rakonen väli. Siis että tää on niinku mun puoli ja tuo on sen puoli. Tässä huoneesta. Ja se ei oo siivonnut, se on niin kipeä. On toi UMS tuolla. Se kattelee Wipeouttia, mennään katteleen sitä Wipeouttia. Mitä apinan karva? Noin. Ei. Joo, se on David Tennant ja Tardis. Mut joo, niin se ei oo siivonut tänään ollenkaan, siivoo huomenna. Mutta sen paikka ei vaihu, koska se on vähän vaikeeta. Tämäkin on aika vaikea miettiä, että miten nää saa laitettua. Ja silloin sängyn alta ei ole imuroitu, ei ole imupalloja. Ja roska, mitä vittua sillä oli? Sillä on joku limukkapullo vielä, no niin mä mietinkin. Tuolla on kans joku limukkapullo sängyllä. Siinä on sen limsapullo. Ja siinä on Blackwater Greymon. Toinen Blackwater Greymon. Ja siitä vielä, että sketsejä ja muuta hauskaa alkaa tulemaan sitten, kun me saan uusi kamera. Ja me hommataan uusi kamera. Koska mä oon just ollut töissä, mulla eilen lopputyöt, eilen oli viimeinen päivä. Niin palkkaa tulee 850 €, jolla me ostaan joku 400-500 kamera. Ja siihen semmonen 1,60 m, kun se näkyy. Tää on kysynyt kaupasta vielä, että onko ne niin yhteen sopivia. Yhteen sopivat ne, se kamera ja se jalusta juttu. Se on semmonen 1,60 m. Sen korkealle pitin tää. Et se on ihan semmonen jepa. Onko se joku tolleen, mä en tiedä näkyykö tää joku tommonen. Kun mä 180, on se joku tällainen. Joka on ihan hyvä korkeus. Tollaselle webbikameralle. Siis kameralle jalusta. Koska meillä ei ikinä ollut semmoista kameraa, jos on jalusta, niin ei aina tarvitse mitään kamerameistä käyttää. Vaan voi käyttää sellaista vehjettä. Joka on aika hienoa, vähän niinku UAN-kamera, mutta siinä se on ollut se jalusta just semmonen, että sen saa niinku pöydälle ehkä justiinsa. Mutta nykyään se jalusta on ollut hajalla, että se on vähän paska juttu. Tai näin, kun se ei saa sitä kameraa kunnolla sinne ja näin. Heitä ottaa käsiin voimille. Katsoppa näin. Niin, nyt on ihan kunnollinen 160 sentin jalusta tulee hankittua, joka on ihan jepa juttu. Mutta palkka tulee vasta 30. päivä heinäkuuta, joka on vähän paska juttu. Tai 31. on montako päivää tässä kuussa on. Mutta kumminkin viimeinen päivä, koska kaupunki maksaa palkkansa 15. päivä. Tai kuun puolivälissä ja kuun lopussa vasta. Ja mulla on loppu 16. päivä työt. Ja ne ei ollut maksanut vielä silloin maanantaina eikä tiistaina. Niin se tulee vasta silloin tämän kuun lopussa, joka on vähän kakka juttu. Et sen kameran saa vasta sitten hommattua, mutta ei voi mitään. Sitten alkaa tulla lisää sketsejä. Meillä on pari sketsi-ideaa jo minulla ja UMS:llä keksittynä. Joku taitaa tulla sieltä. Mitä vittua ei tullutkaan? Oi vaan ovi siltäkin. Epäkiva ovi. Mutta. Silloin niin saa edelleen hyvin vittu. Tämä ei hyvin vittu. En mä tiedä, miksi mä sanon hyvin vittu. Mä oon vähän se kopää. Aamulla oli helvetin huono olo. Päätä särkeä muuta. Sitten siivottiin, vittu siinä se vasta, ja siirrettiin, vaihdettiin järjestystä, niin siinä se vasta paheni se pääsärky. Ei ollut kovin hyvä idea siivota muuta näin. Mut sitten sen jälkeen mä kävin hakkeen ruuan ja limsaa itelle. Sitten mä oon ollut vitun sekopää koko päivän. Vaikka tuossa Maxissa nimensä mukaisesti ei ole sokeria. Mä oon muutama ollut vitun sekopää sokerihumalassa melkein mennä täällä
vittu sekoilu. Ja huomaat, että mä oon koukussa kofeiiniin ja tohon limsaan, koska vittu joka päivä on pää ihan saatana kipiä ja muutenkin tosi huono olo, väsyttää. Heti kun ottaa vähänkin limsaa, niin sitten se niinku tulee tää niinku normaali tila, normiolo. Ja vähän sekopääolo kanssa, mutta siis semmonen pikkuinen normiolo tulee. Eli mun on niinku pakko saada limsaa, joka on vähän paskeutettu, että viikolla en juo. Mutta nyt on kyllä juonut helvetin pitkään aina, että joka viikolla en saanut vähän limsaa. Mut siis en yleensä juonut, enkä juo viikolla limsaa, vaan viikonloppuna sitten. Niin sen takia on ollut viikolla ihan saatana huono olo ja väsyttää ja päätä tärkeä ja vituttaa kans. Ja nyt jututtaa vielä varmasti enemmänkin, kun meillä on ollut... Ite on tehnyt peliä. Tää on 2 viikkoa, tai viikon... Noin 2 viikkoa kohta. Eikö noin viikon? Siis noin viikon kohta. Tehnyt yhtä peliä RPG Maker XP:llä, joka on ihan loistava ohjelma. VX on ihan hyvä, mutta XP:llä on parempi mäppäys. Muuta, ei siitä sen enempää. Ootte varmaan nähnyt mun vanhoja videoita, joskus ihan vanhoja tuli jotakin... Ei ollut tutoriaaleja, se oli sitä pelin tekoa, joka oli ihan vitun paska. Myönnän. Jos te tykkää, että mä itekin ajattelin, että mä saatan alkaa tekemään siitä mun... Jos mä vittu... Mä joudun ehkä aloittaa ton projektin uudestaan tai alkaa jollakin VX:llä tekemään, joka vituttaa. Vittu. Mutta... Saatan alkaa tekemään videota, semmosia pikkusia update-pätkiä, tai sitten kuvata koko pätkän aina, kun mä kuvata sitä, kun mä teen sitä peliä aina. Pistän Camtasian tai jonkun Frapsin tai MTF Frapsi, ei varmaan, mutta siis Camtasialla kuvaa. Mutta se on aika vaikea Camtasialla kuvata, tulee vitusti tiedostoja ja muuta. Mä tain tehdä jotenkin update-pätkiä, tai joskus jopa striimata pelintekoa, jos sitä kiinnostaa katsoa. Mä en ole kyllä mikään yber hyvä siinä, mä oon aika huono tekemään peliä. Mutta paljon parempi kuin ennen. Se on myönnettävä. Mä voisin näyttää niitä mappeja tässä videon lopussa, vaikka tulee niitä vaikka screenshotteja tai muuta. Ne ei ole mitenkään hienoja, mutta itse on normi tohon. Tai siis itse on tyytyväinen niihin tähän, koska ne on mun mittapuulla, miten mun mielestä ihan hyviä. Että mä normaalisti osaan tehdä niin hienoja. Tai ennen osannut läheskään. Kuvaa tää vielä. Kuva. Tää on 3. kerta, kun mä kuvaan tätä. Täynnä tää paska. Lopettanut videon yhtäkkiä. Ja se olisi, mitä vittua? Tää on 3. kerta, kun mä kuvaan tämän saman videon. Mutta laittakaa kommentti, jos te haluaisitte nähdä lisää näitä vlogia. Näitä varmaan tulee ainakin lisää. Mutta siis mun tosta pelin tekemisestä mä joudun varmaan aloittaa uuden pelin VX:llä tai jollakin. Tai sitten kun tulee semmonen ongelma, että aina kun mä aloitan sen pelaamaan sitä peliä. Se ei ole siinä pelissä, mä oon kokeillut, se on XP:ssä se vika, RPG Maker XP:ssä se vika. Koska mä otan vaikka toisen projektin, aloitan uuden projektin ja muuta, sitten peli päälle, jätkä lähtee kävelee vaan vasemmalle silleen seinään roiskaamaan. Ei voi mennä oikealle, ylös alas voi mennä, mutta se koko ajan kävelee, saa se olla, se kävelee vaan vasemmalle ja jää seinään runkaan silleen. Joka projektissa, joka mäpissä, se ei ole eventissä vika, koska se on joka mäpissä se ei ole eventtiä. Ja sama, ja vittu, toisella projektilla. Netistä on yrittänyt kattoo, on sanonut uninstalla toi asena uudestaan. On kokeilu, ei toimi. Jotkut on sanonut, että käytä kone kiinni pari kertaa. Ja voin kokeilla sitä. Jos se alkaa toimia tuo XP, niin mä alan jatkaa sitä. Mä oon tehnyt jonkin verran sitä peliä jo. Niin mä alan jatkaa siitä näitä videoita. Mutta tää alkaa varmaan vittu kauan pelissä. Vittu melkein 9 minuuttia kohta. Vittu, toivottavasti te jaksanut katsoa loppuun tämän videon. Te ootte hyviä faneja silloin. Vittu, mulla faneja. Päivän paskin vitsi. Mut siis, jos ootte katsoneet tän, niin I approve. Kommentoikaa sitten kaikkea kivaa, ihan mitä vaan, vaikka että ei Jokki on läski homo, joka istuu kaikki päivät kotona eikä liiku ikinä. Antaa tulla semmoista. Vittu, I dare you. Kommentoikaa mitä vaan. Ai, vitun imuri homo. Mitä vaan. Vaikka tuo minun äskeinen vuodatus. Vaikka sellainen trolli. Ai vittu, kurkku on kipiä. Mitä vaan, kommentoikaa mitä vaan tonne. Mä haluan nähdä kuinka monta aktiivista katsojaa mulla on. Ei varmaan ketään. Näin Baver saattaa. Baver on hyvä tyyppi. Kommentoikaa Baver. Tilatkaa Baver. Baver on hieno mies. Hieno mies. Ai! Nyt mä oon pistyn pelissä liikaa. Voi helvetti, 10 minuuttia lähestyy. Ja tää video on vähän pitempi, kun tässä on se alkupätkä lisättynä tähän. Mutta ei sen väliä, sillä nyt tämä loppuu. Ja tietysti screenshotteja tulee loppuun, jos kiinnostaa.
Mitä tulee silti, vaikka teitä ei vittu kiinnostaisi, joten in your face, mutta hyvästi. Jausaa vaan! Ei tolla voi lopettaa. Hyvä lopetus, hyvä lopetus. Näkemisiin. Tälläkin... vittu, ei. For now. Farewell for now. Näkemisiin. Ei minä osaa suomentaa. No, näkyillään ystävykset.